Oletko koskaan miettinyt, miksi Instagram on niin suosittu, mutta sä et ole yhtään varma, miten sä saisit hyödynnettyä sitä yrityksenä? Tänään me pureudutaan Instagramiin 7 vinkin kautta, plus vielä yksi bonusvinkki siihen kaupan päälle. Nämä kaikki otetaan sitten vielä pienyrittäjän näkökulmasta. Jos sä haluat ottaa Instagramin vihdoin viimein haltuun vuonna 2024, tai jos sä oot jo Instassa, mutta susta tuntuu vähän, että tuloksia ei oikein synny, niin tää video on just sulle. Mutta ensinnäkin, miksi Instagram? Se on yksi nopeimmin kasvavista somealustoista TikTokin lisäksi. Sillä on maailmanlaajuisesti yli 1 miljardi käyttäjää, Suomessakin yli 1 miljoona. Se tarkoittaa, että sun potentiaaliset asiakkaat on luultavasti jo siellä. Mutta siirrytään ensimmäiseen vinkkiin. Ensimmäinen vinkki on Instagram-profiilin optimointi. No miten se Instagram-profiili kannattaa sitten optimoida? Katsotaan 3 vinkkiä siihen. Ensimmäinen vinkki, selkeä profiilikuva. Käytä semmoista selkeää kuvaa, mistä sut voi helposti tunnistaa tai sun firma voi tunnistaa. Se on ensimmäinen asia, minkä ihmiset näkee susta siellä, joten siitä kannattaa tehdä mahdollisimman ammattimainen ja tunnistettava. Toinen vinkki, optimoi bio. Eli käytä siellä semmoisia avainsanoja, millä sä haluat, että sut löydetään, mitkä kuvaa sun palveluita tai tuotteita. 3. vinkki, eli muista käyttää sitä linkkiä siellä biossa, eli mihin sä haluat, että ne ihmiset menee, kun ne eksyy sinne sun bioon. Eli esimerkiksi tutustu siihen yritykseen ja laita se linkki. Instagramiin pystyy upottaa kaiken näköisiä linkkejä. Ja jos sulla on vaikka semmoinen palvelu, missä sä voit suoraan antaa varauskalenterilinkin asiakkaalle, niin muista laittaa se. Muista, että ensivaikutelmat on tärkeitä. Siirrytään sitten seuraavaksi kuvapostauksiin, eli feedin puolelle. Käydään seuraavaksi 4 kohtaa läpi, mitä kannattaa ottaa huomioon, kun niitä kuvapostauksia tekee. Ensimmäinen, kuvan laatu on kaikki kaikessa. Käytä aina semmosia kuvia, missä oikeasti riittää se laatu. Eli niissä on riittävästi pikseleitä, eikä mielellään semmosia tärähtäneitä. Muista, että ensivaikutelmat pätee myös niissä kuvissa. Kohta 2. Visuaalinen yhtenäisyys. Eli kannattaa miettiä vähän sitä värimaailmaa, kuvamaailmaa, millaisen feedin sä haluat rakentaa sille sun omalle Instagram-sivulle. Ja sitten koita pitää kiinni siitä. Kohta 3. Eli kuvateksti. Eli mitä sä laitat siihen kuvan kylkeen tekstiksi? Laitatko sä esimerkiksi vaikka kysymyksen, millä sä saisit ehkä herätettyä jotain mielenkiintoa niissä katsojissa tai jonkun muun reaktion aikaan. Esimerkiksi kerrot niistä sun palveluista tai vastaavista. Ja viimeinen kohta, eli hashtagit. Se on semmoinen, mikä aika monelta yritykseltä unohtuu, että niitä kannattaa tosiaan käyttää, mutta niitäkään ei kannata käyttää liikaa, koska sitten Instagram rankaisee, jos sä ylikäytät niitä. Hashtageista löytyy sitten vielä monenlaista erilaista strategiaa, eli jotkut käyttää paljon ja jotkut vähän vähemmän, ja sitten on vielä niitä eri tasoisia hashtag-ryhmiä ja se, miten niitä vielä käyttää yhdessä. Kuvissa kannattaa kumminkin muistaa, niin kuin kaikissa muissakin postauksissa, että se laatu yleensä korvaa sen määrän. Sitten omat lempparit eli reelsit, eli ne Instagramin omat lyhyt videot. Näillä on paljon yhteistä kuvapostauksien kanssa, mitkä käytiin just läpi, mutta reelsillä on myös oma fiidi, joka mahdollistaa sen, että sun reelsit saattaa näkyä hyvin paljon suuremmalle yleisölle mahdollisesti kuin pelkästään vaan ne sun seuraajat. Reelsit on myös suhteellisen uusi ominaisuus Instagramissa, ja Instagram-algoritmi tykkää pumpata aina niitä uusia ominaisuuksia enemmän esille, joten ne voi saada enemmän näkyvyyttä kuin ne kuvapostaukset muutenkin. No niin, katsotaan sitten seuraavaksi 4 vinkkiä, että miten sä voit tehdä järkeviä reelsejä Instagramiin, ja mitä niissä kannattaa ottaa vielä huomioon. Ensimmäinen vinkki, suunnittele. Eli mikä on videon tarkoitus? Haluatko opettaa jotain vai viihdyttää? Kannattaa pitää se oma kohderyhmä mielessä ja suunnitella sen mukaan. Suunnittelussa kannattaa myös huomioida se, että videon pituus voi olla maksimissaan 90 sekuntia tällä hetkellä. Toinen kohta, eli laatu. Hyvin suunniteltu on puoliksi tehty, mutta jos sä kuvaat kumminkin perunalla, niin laatu on sen mukaista. Eli kannattaa muistaa se, että videoissakin se kuvan laatu kannattaa pitää vähintään sillä järkevällä tasolla. No sitten kun kuvaukset on saatu purkkiin, niin sittenhän se video pitää vielä editoida. Siihen mä suosittelen semmoista sovellusta kuin CapCut, se on täysin ilmainen, pystyy tehdä puhelimella, pöytäkoneella, ihan semmoista järkevän näköistä kamaa. Toinen vaihtoehto on tietysti sitten kuvata ihan suoraan Instagramin sisällä ja käyttää sitä Instagramin omaa editointityökalua. Sitten kun video on saatu editoitua, niin sittenhän se pitäisi vielä julkaista. Julkaisussa pitäisi sitten vielä muistaa kuvausteksti, hashtagit, videon topikki,
Ja sitten jos siellä on vielä jotain yhteistyökumppaneita tai vastaavia, niin muistakaa tägätä heidät sinne. Ja sitten vielä bisneksille siellä on erittäin hyödyllinen toiminto, eli tämmönen pikaviestinappi, minkä saa suoraan siihen Reelsin alapuolelle, mikä on ollut aiemmin saatavilla vaan mainostuksien yhteydessä. Neljäs ominaisuus, mikä käydään seuraavaksi läpi, on storit, eli tarinat, ja nämä on varmasti aika monelle jo tutut, mutta miten Instagram-storeja kannattaa hyödyntää yrityksenä ja mitä niissä kannattaa ottaa huomioon? Ensinnäkin ne on pystysuuntaisia, eli se kannattaa ottaa huomioon siinä sisällön tuotannossa. Suosittelen käyttämään korkealaatuisia kuvia ja videoita. Ja sitten sä voit myös laittaa niitä omia postauksia sinne storeihin suoraan. Storeissa visuaaliset elementit on aika tärkeässä roolissa, eli sinne voi laittaa kaiken näköisiä stickereitä ja linkkejä, ja Instagram tarjoaa hyvin paljon työkaluja tähän. Linkit mä tuossa mainitsinkin jo, mutta se on kolmas kohta, eli niitä kannattaa hyödyntää, jos sä haluat ohjata esimerkiksi ihmisiä sun nettisivuille tai sun uusimpaan kampanjaan tai vastaavaan. Tarinat näkyy kumminkin vaan 24 tuntia, ellet sä highlightaa niitä sun profiiliin. Eli tää kannattaa pitää mielessä silloin, kun niitä tekee. Seuraavaksi sitten highlightsit, mitkä tuossa jo mainittiinkin storien puolella. Ja ne on tosi hyödylliset yrityksille. Katsotaan sitten, miten yrityksenä sä pystyt hyödyntämään niitä highlightseja kaikista parhaiten. Ensimmäinen vinkki. Sä voit tehdä highlightsilla käytännössä sun Instagram-profiilista vähän niin kuin sun omat nettisivut. Niillä voi antaa nopean katsauksen kaikkeen, mitä sun yritys tekee, joten näihin kannattaa ehdottomasti panostaa. Highlightsien ulkonäköä pystyy muokkaamaan, ja vahva suositus, että näin myös teet. Näissä voi käyttää yhtenäisiä kuvaketyylejä, värejä, jotta ne sopii yhteen toistensa kanssa ja myös sen sun feedin. Sä voit jopa luoda niitä pikkukuvia jollain graafisella softalla lisäpersonointia varten. Highlightsit kannattaa myös nimetä huolella. Käytä ytimekkäitä ja selkeitä nimiä, että ihmiset ymmärtää, mitä siellä storeissa mahtaa olla. Hyvä esimerkki on esimerkiksi se, että laittaa yhden palveluista ja toisen vaikka yhteydenotosta ja näin edelleen. Highlightsin järjestystä voi myös muuttaa, eli niitä kannattaa vähän miettiä, että mihin järjestykseen niitä laittaa, jotta ne tärkeimmät ja ajankohtaisimmat on sitten siinä ensimmäisenä. No niin, ja sitten vielä varmaan koko videon vähiten käytetyin ominaisuus, eli IG-livet. IG-liveissä on yllättävän paljon potentiaalia, koska IG tykkää niistä hyvin paljon ja se laittaa ne suoraan sinne etusivulle. Mutta käydään vielä kohta kohdalta läpi, mitä hyötyjä IG-livestä on yrityksille. Ensinnäkin se näkyy storeja ennen jo siinä etusivulla kaikille sun seuraajille, eli sillä on tosi hyvä näkyvyys, plus niissä on tosi vähän kilpailua. IG-livejäkin kannattaa suunnitella jossain määrin, vaikka se onkin vähän tämmönen, sanotaan, vapaampi formaatti, tämmöstä jutustelua sun seuraajien kanssa. Kannattaa siihenkin joku sisältö rakentaa ympärille, esimerkiksi vaikka joku renkaiden vaihto live. IG-livessäkin kannattaa miettiä sitä, että tekniikka toimii, eli kuva näkyy ja ääni kuuluu. Näissä kumminkin kannattaa muistaa se, että se interaktiivisuus on se kaikista tärkein asia. Eli sun pitää jaksaa ja jutella niiden ihmisten kanssa, jotka sinne kommentoi tai muuten. Niitä kommentteja ei sitten hirveästi enää tule. IG-live on täydellinen työkalu siihen, että sä muutat sun seuraajat faneiksi. Sitten viimeinen sisältömuoto, eli mainontaa. Mainonta meneekin sitten vähän sinne edistyneempään päähän siinä peruskäytössä. Ja sitä harvempi osaa enää itse tehdä kunnolla, vaikka vähän opetteliskin. Tästä voisi tehdä joku vähän pidemmänkin video jossain kohtaa, jos on aikaa, koska tää on sen verran laaja aihealue. Asiaa on paljon ja huomioon otettavia asioita on myöskin hyvin paljon. Mutta käydään joka tapauksessa nyt pääpointit ainakin läpi. Eli miten maksettu mainonta toimii Instagramissa ja miten siitä saa kaikista eniten irti. Mainonnassa se suunnittelu on itse asiassa vielä tärkeämmässä roolissa kuin missään muussa sisällössä. Koska jos sitä ei suunnitella kunnolla, niin se tarkoittaa sitä, että ne sun mainosrahat saattaa vaan kadota tuhkana tuuleen, mitkä sä oot vaivalla ja kovalla työllä ansainnut. Suunnittelussa kannattaa ainakin ottaa huomioon se, että mikä se on se tavoite. Mitä sä haluat, että se katsoja tekee sen jälkeen, kun se on nähnyt sen mainoksen? Haluatko sä, että se klikkaa sinne sun nettisivulle, vai haluat sä, että se käy ostaa jonkun tuotteen, vai mikä? Vai haluat sä esimerkiksi, että se laittaa vaan sun tilin seurantaa? No sit kun se tavoite on löytynyt, niin sit sen jälkeen pitäisi oikeastaan laittaa kaikki panokset siihen itse mainoksiin. Mainoksen suunnittelussa kannattaa miettiä sit se, että mikä se on taas se kohderyhmä, mikä sun budjetti on, ja sit vielä aikataulu. Tärkeimmäksi mä kumminkin nostaisin sen itse mainoksen, koska jos se mainos on paska, niin se on ihan sama kuin paljon rahaa sä tunget siihen koneeseen. PS, mainokset kannattaa aina tehdä siellä Metan omassa business managerissa.
Sieltä sä saat kaikki ominaisuudet käyttöön ja se voi oikeasti vaikuttaa tosi paljon siihen, että millaisia tuloksia sä saat sillä sun mainoksella ulos. No niin, nyt ollaan käyty kaikki 7 kohtaa läpi. Sitten olisi vielä se bonuskohan aika, eli analytiikka. Tämä on semmoinen, minkä aika monet unohtaa, ja se on aika suuri virhe, koska sä pystyt katsomaan sieltä, mitkä postaukset oikeasti toimii, mitä sun kannattaisi jatkossa tehdä, ja erityisesti vielä se, että miksi ne toimii. Instagram tarjoaa hyvin laajat työkalut tähän analytiikkojen seuraamiseen, joten niitä kannattaa ehdottomasti tutkailla ja käyttää hyödykseen tulevaisuudessa. Analytiikat löytää omasta profiilista. Siinäpä se lista. Toivottavasti sieltä löytyy sullekin jotain omaa uutta kivaa. Ja hei, jos sä oot oikeesti rohkee ja sä huomaat, että sä voisit vähän tarvita apua näissä tai ylipäätään digimarkkinointiin liittyen missä vaan, niin ota oikeesti yhteyttä, niin katsotaan sullakin hommat kuntoon. Ja hei, tässä olisi vielä pari muuta videota. Jos sieltä löytyy sitä mielenkiintoista, niin käy ihmeessä kurkkimassa, mutta se on tässä kohtaa moro. Siinäpä se. Toivottavasti löytyy jotain uutta. No, se valota kuoli.